No niin, tervehdystele kaikille. Tehdäänpä sillä tavalla, että hypätään hetkeksi aikaa tonne kakkosluokalle. Ja nimenomaan pieneen olohuoneeseen, missä 3 kaverusta makaa lattialla television edessä. Ohjaimet kädessä, valmiina rykittämään monstereita. Kyseessä on legendaarinen peli nimeltä War of the Monsters. Ei hirveän suuressa suosiossa yleisesti ihmisen tietoisuudessa, mutta todella mielenkiintoista tämmöstä ensinnäkin niinku tarinaa ja toisekseen vähän jopa semmoista niinku 3D-tekkeniä. Tässä alkuvideossa kerrotaan aika paljon niinku siitä, että mihinkä tää niinku perustuu. Tiedätte varmaan Teenage Mutant Ninja Turtles tarinat. Avaruusalukset tippuu ja niistä tulee jotain mömmöä ja tätä mömmöä joutuu vähän joka paikkaan ja se aiheuttaa mutaatioita. Eli tässä on just sille vähän niinku Tekkenissä, että valii hahmo millä lähdet pelaamaan ja se on vähän niinku semmonen tarinaseikkailu heittomerkeissä. Adventure eikä story mode. Tosiaan tää on varmaan se tunnetuin tää Tokera. Toinen on tää Gongar. Itse olin aikoinaan suuri fani tälle sekä myös Ultra V:lle. Näillä jokaisella on niinku ne omat hyvät puolensa ja huonot puolensa, mutta mennään ihan ensimmäisenä tällä Ultra V:llä. Elikkä nyt me mennään ihan ensimmäisenä siis heittomerkissä New Yorkin tyyliseen kaupunkiin. Tähän perustuu jonnekin niinku 60-luvulle about. Ja näillä jokaisella hahmolla on niinku omat kyvyt. Baa! No, siis yllättävän hyvin tehty. Kun miettii lähtökohdat. Ei mikään hirveä iso peli. Okei. Eli nuoli helttiä. Missä sä oot? Ja tässä piti rimpuilla hirveästi joka suuntaan. Tää ei muutu tää kuvakulma silleen hirveän aggressiivisesti. Okei, näyttävästi siihen health meni jo yli puolen väliin. Ei jumas kekka sentään. Okei, mä en tiedäkään, että tommonenkin on olemassa. Okei, pitäis saada vähän selvää noista, mitä tekee niinku jokaista. Mulla ei mitään hajua, koska tosiaan mä oon pelannut tää peliä sille joskus 1 000 000 vuotta sitten.
Mut sen minkä mä muistan, niin tää Tokera on perseestä. Tää Tokera on perseestä. Me ollaan vähän niinku Las Vegas. Saanko mä nyt niinku tässä vaiheessa niinku tehdä tälleen näin, että mä haluan niinku... Mä en halua tehdä mitään. No niin, hei. Lopeta. Että mä inhoon tätä Tokeraa. Come on. Etkä väistänyt. No niin, se oli siinä. Se lähtee etsimään epätoivoisesti helttiä. No niin, ja se löytyi sitä. Aha. Elää jaksa olla tuommoinen. Siis mä en tykkää yhtään tästä niinku herkkyydestä, mikä tässä on tässä tatissa. No niin. Olihan tuo jo aikakin. Oh god, ei. Miksi? Why mother? Ai, että mä oon pyörtynyt. Mä en pysty tekemään mitään. Eli pitää voittaa ensin Tokera. Sitten mun pitää voittaa tuo robotti. Aha. Kivasti tietää, miten tuokin saadaan tehtyä. Yes. Mä en muista mitä näillä tokeneilla tehdään. Onks niissä joku tyyliin, se pystyy ostamaan noita hahmoihin niinku skinejä tai jotain tämmöstä. Mut siis tää on oikeesti todella hyvä peli. Jossain vaiheessa me mennään, joo, kaatopaikalle tai semmoiseen kivialueelle. Tulee kaikkea semmosia rautamurhaisia ja
Ei ollut rautamurhaisia oikeita. Joo. Ja sitten tuonne päälle tulee semmonen kiviä tai palloja heittelevä semmonen kusipää. Jep. Herregud. No niin, nyt pitäisi tulla tää iso mies. Mä lapsena muistan, tää oli ihan hirvittävä. No unkalapukalla sullekin. Tässä oli joku taktiikka pysyä niinku näitten takana. Ja nää tavarat, mitä se heittelee tänne näin, niin nää pitää yrittää kerätä ja... Koska nuo tekee ihan vitusti lämää. Miten tässä tähättiin, herra jestas? Ei mitään muistikuvaa nimittäin. Miten mä oon lapsena päässyt tän läpi ihan oikeesti? Ei herregud. No niin! Ruvetaan kirjoittelemaan hää. Se aina heittää 3 palloa ja sen jälkeen se pitää tauon. Väistikö se sen? Niinku mikä on toi hitboxi? Mikä on toi hitboxi? Niinku ei tässä mitään järkeä. Mä heitän sitä kaveria, niin se kimpoo vaan ulos. Ei jumaskekka sentään. Miten tuolta mukaan saapi yhtään helttiä niin pois? Ei siis... Ei minkäänlaista avustamista tuossa tähtäämisessä ja sitten tää kontrolli on vittu ihan hirvittävä. Miten tätä on lapsena pystynyt pelaamaan? Pitää vaan yrittää mahdollisimman tarkasti aina niinku lentää häntä päin. Pienikin käännös, mikä tapahtuu siinä vaiheessa, kun sä oot heittämässä sitä, niin se heittää se ohi. Pienikin käännös. Tää on ihan sairaan herkkä tämä tattu. Noniin. Okei. Ja nyt se tullaan muistaakseni noista ovista ja nyt pitää ruveta tappelemaan. Ja sillä on sitten semmonen kunnon spinnaus. Siitä tulee kunnon Beyblade. Joo, nyt se tulee tänne päin. Elää lyöttäkää se kun sattuu ihan vittuna. Mä sanoin elää rupee mulle. Sä vaan niinku lopetat sen mun sarjan. Ja jatkat omalla. Ai, elää lyö minua, kun sattuu. Ihan hirviästi. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Oh, nyt alkaa tämä vaihe. Oh god! Ai, kun sattuu. Mikä? En minä muista tämmöstä. Hei! Miten sinua voi niinku iskee? Niinku sä ammut, sä pyörit. Missä vaiheessa sua voi iskeä? Siis miettikää, tämä ei oo bossi. Tää on välibossi. Miten tuota voi päästä karkuun? Ei jumaa kekka, miten tuota voi mukaan oikeesti päästä karkkuun? Ja nyt kun se tullaan tähän näin,
Se lähtee jahtamaan saman tien minua. Ei mulla niinku... Ei mitään mahdollisuutta. Tää päästä lähelle. Siis mitenkä minä 10V on päässyt millään tavalla tässä pelissä eteenpäin niinku ei niinku mitään mahdollisuutta. Ihan hirvittävä peli. Ja tästä jatketaan seuraavassa jaksossa.